Eli jatketaan paneelin merkeissä, eli pyytäisin tänne Framille Kari Hakarin, Sinikka Salon ja oliko Jukka Lindstedt, on myöskin siellä, olepa hyvä. Ja pitäisikö Kati, järjestelläänkö vähän tähän näitä paikkoja? No niin, kiitoksia. Meillä on tässä Sinikka Salon kanssa oltiin, viime viikolla oli Kuntaliitossa semmoinen törmäyttämistapahtuma, ja oli Timokin kyllä siellä, se oli SI-SOTE törmäyttämistapahtuma, ja sehän oli semmoinen mukava nimi, että ehkä tämä on nyt tämmöinen SOTE-maku-lape-törmäyttämistapahtuma, ja tässä tavallaan katsotaan tätä isoa kokonaisuutta sekä SOTE-maakuntauudistuksen tilannetta suhteessa sitten näihin lapsen oikeusperustaisuuden ja myöskin lapsiystävällisyyden tavoitteisiin. Ja teillä on ollut saatavilla tämä ohjeistus, joka on tosiaan tämmöinen aihio, alkusysäys sille, ja tässä on niin kuin yhtenä perustana se maakuntastrategian ote, eli tavallaan se tahtotila, mistä Timo mainitsi semmoisena olennaisena lähtökohtana, ja siihen sitten tavallaan konkretisoitu sitä lapsiystävällisyyttä ja lapsen oikeusperustaisuutta lasten ja perheen yhdenvertaisuuden kannalta, toisaalta johdonmukaisen suunnittelun, päätöksenteon, tietoperustan ja johtamisen kannalta, mistä Markku puhui, sitten lasten ja nuorten perheiden osallisuuden kannalta, mistä Tomi puhui, ja sitten lapsiystävällisten oikeusturvakeinojen näkökulmasta, mitä Merike valotti. Ja esittelen samalla teitä vähän panelisteja ja toivon, että jos te voisitte nyt ensimmäisellä kerroksella antaa semmoisen ensivaikutelman, että miltä tämä nyt vaikuttaa, että onko tästä apua teidän työlle vai onko tämä taas uusi vaikeusaste, että tuntuuko tämä tai onko tämä teidän mielestä maakunnan asiaa, mikä on teidän semmoinen tuntuma tähän, että millä tavalla tämä lapsiystävällisen maakunnan näkökulma teille näyttäytyy. Ja Jukka Lindberg on Hämeenlinnan entinen tilaajajohtaja. Sinulla on ollut vastuulla terveyden edistäminen ja ikäihmiset. Ja nykyään olet maakunnassa muutosjohtaja, eikö vaan SOTE-uudistuksessa. Joo. Eli minkälainen sinun ensivaikutelma tästä lapsiystävällisen maakunta-asiasta? Onko se mahdollista? Joo, mun mielestäni tämä on just sitä vaihetta, jolloin tämän tyyppistä pohjatyötä tehdään, eli niin kuin luodaan linjoja ja periaatteita, koska kuitenkin on ihan itsestään selvää, että kun me siinä tulevan maakunnan oloissa 2020 eteenpäin, jolloin meillä on niin kuin kunnalla tietty määrä palveluja, tietty määrä osallisuuden ja rakenteiden vastuuta ja maakunnalla on tietty palveluvalikko ja meillä pitäisi kuntien kanssa kuitenkin olla tietyt yhteiset osallistumisen rakenteet, aktiivisen kansalaisuuden rakentamisen rakenteet ja myöskin yhteiset johtamisrakenteet niin HYTessä, mutta myöskin näiden palvelujen yhteensovittamisessa. Niin mun mielestäni mä tulin tosi iloiseksi, kun mä luin tämän pamflettilehtisen, että koska tämä on just se aika, jolloin meidän täytyy luoda nämä periaatteet, ja sitten meidän täytyy luoda ne ihan käytännön johtamisrakenteet, käytännön yhteistyörakenteet siinä tulevan maakunnan oloissa, koska meillä on yhteiset asukkaat. Ja mä luulisin, että tässä niin kun meillä on kuntien ja maakuntien välillä semmoinen win-win-tilanne. Ja nyt vain tästä niin kun kohti konkretiaa, ja kun me luodaan maakunnan niin organisaatiorakenteet, niin meidän täytyy sopia ne ihan konkreettiset niin kun yhteistoiminnan foorumit ja tavat, niin kuin näiden pohjalta, mutta se on hyvin helppoa minusta tältä pohjalta, että hienoa, että tämmöinen työ on tehty. Hyvä, kiitos. Kari Hakari, sinun taustalla on Tampereella, olet vaikuttanut ja olet rakentanut sillä tilaajatuottajamallia, elämänkaarimallia, ja nyt olet sitten muutosjohtajana, olet niin kuin tämän maakuntauudistuksen muutosjohtajana ja sinun asemapaikka on valtiovarainministeriö, niin mikä sinun vaikutelma? Joo, tämä taitaa toimia tämäkin mikki.
Tämäkin mikki ei tule kahdella mikillä sitten. Joo, sitten mun tämä tausta vielä, kun tämä on niin lyhyt tämä valtiovarainministeriöosuus, mä oon enemmän siellä Pirkanmaan muutosjohtaja, niin mä katselin ehkä tätä asiaa jo vähän sieltä ja Lapeakin näin siellä, niin oikeastaan tietysti tuohon Jukkaan voi Jukan mielipiteeseen tässä olla samaa mieltä, mutta se ehkä tuon Keski-Pohjanmaan heiton otan tuossa äskeisessä keskustelussa, että onko tämä mappiin vai oikeasti ohjaava, niin se on oikeastaan se peruskysymys, että joo, paperi on hyvä, mutta se ei mene sillä, että täältä ylhäältä kaadetaan taas kerran jotain, vaan että se rakennetaan niiden maakuntien kanssa yhdessä. Maakuntien pitää jokaisen rakentaa se oma ohjausjärjestelmänsä, oma johtamisjärjestelmänsä, oma osallistumisen mallinsa. Mutta tästä on tukea, jos tämä tehdään yhdessä ja viedään yhdessä. Se on se ehkä se mun pointti tähän. Sinänsä nämä sisällöt tässä on kiinnostavia. Tässä on varmaan mietittäviä asioita, että miten nämä budjetoinnit ynnä muut tehdään, mutta pääviesti on hyvä. Mä korostaisin sitä, että se pitää niin kuin viedä maakuntien kanssa, eikä niin kuin sanoa, että tässä nyt teille sitten toimikaa näin. Joo, hyvä. Sinikka Salo, sinun tausta on Oulussa. Olet ollut apulaiskaupunginjohtaja ja silloin oli sinun vastuulla hyvinvointipalveluita ja myöskin näitä lasten, nuorten ja perheiden asioita. Ja nyt olet sitten sote-muutosjohtajana sosiaali- ja terveysministeriössä. Minkälainen vaikutelma sinulla on? Onko lapsiystävällinen maakunta mahdollinen? Tai mahdollisuus? Karillahan se oli tämä mahdollisuus johtaminenkin. Lapsiystävällinen maakunta on mahdollinen ja se on todella mahdollisuus, kun ajattelemme sitä tulevaisuuden tekemistä. Olennaisinta on oikeastaan, mitä Timo Reina tuossa hyvin kiteytti, nämä kolme teetä. Se tahto ihan siellä niin kuin ensimmäisenä. Se tieto, jonka avulla me pystymme johtamaan ja suunnittelemaan ja arvioimaan, tuomaan todeksi ne asiat, mitä siellä tehdään. Ja tämähän edellyttää edelleenkin aikamoista toimintakulttuurin muutosta. Sen olen kyllä itse siellä Oulun kaupungissa aikoina, niin kun alussa oli ihan sivistyskulttuuripalveluista lähtien kaikki johtoni alla, niin jo yhden johdon allakin toimintakulttuurin muutos on todella iso asia ja sitä tehdään pitkäjänteisesti. Elementit on toimeenpano ratkaisee ja se tehdään yhdessä. Miten, Timo, haluatko tässä kohtaa, tuli tästä toimintakulttuurista puhetta, että haluatko valottaa, että mitkä sinun näkökulmasta tai selvityshenkilöiden näkökulmasta on sitten niitä toimintakulttuurin draivereita, millä sitä muutetaan? Joo, kyllä tietenkin, jos ajatellaan sitä niin kuin maakuntien ja kuntien toimintakyvyn keskeiset driverit on se, että minkä miten sitä yhteistä tahtotilaa niin kuin luodaan ja rakennetaan kuntien ja maakuntien kesken. Mikä maakuntastrategian rooli on siinä, mikä tässä hyvin nousee esille, mutta sillä maakuntastrategiahan ei ohjata kuntien toimintaa yhtään. Ei siinä yhteensoviteta sitä, mitä kunnat tekee viime kädessä, vaan se vaatii niin kuin jotain muuta. Että miten tämä maakunnat plus kunnat yhteistyö, yhteinen niin kuin strateginen ja niin palvelulupauksellinen ajattelu riittävällä tavalla saadaan tehtyä. Tämä on varmaan yksi semmoinen driveri tai edellytys. Ja toinen sitten tietenkin on se, että millä tavalla vaikkapa sitten osaamisen vahvistamiseen niin kuin koulutuksellisilla keinoilla voidaan sitä kulttuurin muutosta vauhdittaa. Oli sitten kysymys luottamushenkilöiden ja poliittisten päättäjien tietoisuuden lisäämisestä ja ymmärryksen lisäämisestä tai virkahenkilöiden eri tasolla toimivien osalta. Ja itse asiassa tähänkin on tässä sinänsä ansiokkaassa, minusta hyvin ansiokkaassa, linjanvedossa kyllä tätä on tässä myöskin käsitelty. Ehkä semmoinen ulottuvuus, joka liittyy vähän tähän, niin kuin tähän ennaltaehkäisyyn ja varhaiseen huomioimiseen, tukeen, puuttumiseen, kaikkeen tähän niin kuin näkökulmana, joka taas liittyy vähän tähän tarvelähtöisyyteenkin, että kun tavallaan tässä liikutaan paljon, ja tätä me on myös selvitystyön kanssa mietitty, että tavallaan kun nämä tarpeet on niin kuin lähes rajattomia, että jos me vastataan kaikkiin tarpeisiin vaan mitä tulee, niin se on lähes mahdoton niin kuin yhtälö. Ja silloin se kysymys kuuluu myös niin, että kun meidän organisaatiota pitkälle niin kuin
viritetään niin, että ne vastaa tarpeisiin ja tuottavat palveluita ja tällä tavalla niihin ja ovat niin kuin tarvelähtöisiä, kun pitäisi kysyä myös niin päin, että miten niitä tarpeita voidaan niin kuin vähentää ja tavallaan niin kuin hallita ennaltaehkäisevästi paremmin ja niin edelleen. Että ehkä tämä näkökulma, tämä on tietysti tämmöinen niin oikeuspainotteinen, mä ymmärrän sen niin kuin siltä kannalta, että miten sitä tähän sitten niin muotoilee, mutta sitä ehkä tässä hiukan jää noin äkkilukemalta, voisi täällä ollakin, mä en ehkä vähän huomaa, että jää ehkä vähän kaipaamaan. Niin. Joo, kiitoksia. Jos sitten palataan siitä Sinikan näkökulmasta, että sotea ohjataan monella tavalla sosiaali- ja terveysministeriöstä ja valtioneuvosto yhdessä on järjestämis- ja maakunnalle on järjestäjän opasta ja muunlaista tukea siihen, että miten sitten niitä sote-palvelu, maakuntastrategiaa, palvelustrategiaa, palvelulupausta valmistellaan ja hankintasopimuksiakin varmaan ohjeistetaan, niin miten näissä on tähän mennessä otettu näitä näkökulmia huomioon, mitä tänään tuli esille, ja löydätkö tästä jotakin semmoista, mitä voisit viedä niihin asiakirjoihin, ja vaikka Karikin voisi vastata samaan, kun olet vähän samoissa hommissa. Kyllähän me olemme paljon käyneet muutosjohtajien, maakuntien muutosjohtajien ja vastuuvalmistelijoiden kanssa tätä keskustelua yhdessä verkostoissa ja erikseenkin maakuntavierailuilla olemme nostaneet näitä asioita esiin. Mä oikeastaan haluaisin nostaa yhden asian, johon kaikki viime kädessä pohjautuu, ja se on meidän arvot, meidän arvomaailmamme. Kun me lähdemme maakuntastrategiaa tekemään, niin siellähän täytyy käydä se maakunnan arvokeskustelu ja mielellään maakunnan kuntien kanssa yhdessä. Eli minkälaista yhteistä elinpiiriä me haluamme rakentaa, ja sieltähän se lähtee niin kuin juoksuttumaan. Onko meidän arvomaailmamme se, että tämä meidän yhdessä asuttamamme alue on lapsiystävällinen? Kaikki on sen jälkeen sitten vaan huolehtimista siitä, että se tulee tietenkin kirjattua niihin ohjaaviin asiakirjoihin, mutta me palaan jälleen kerran siihen, että kuitenkin se jää kuolleeksi kirjaimeksi, jos sitä ei siellä toimeenpanossa ja siellä arjen kohtaamisissa ja todellisuudessa sitten tuoda konkretiaksi. Ja oikeastaan yhden asian nostaisin vielä sillä tavalla, missä meillä on vielä paljon tekemistä kuitenkin Suomena, vaikka ollaankin edelläkävijä maita, niin kyllä se on kuitenkin tämä lapsen osallisuus. Millä tavalla me se voidaan ottaa siellä arjen kohtaamisissa yhä enemmän huomioon? Hyvä. Kiitos. Tässä sitten Kari. Joo, yksi asia oikeastaan, jonka nyt voisi tästä, voi monista asioista puhua, mutta että nostaisin tässä kohtaa, kun kysyit, että onko se niin kuin näkyvissä nyt tällä hetkellä, niin ehkä meidän edelleen se ongelma on, että me puhutaan monialaisesta maakunnasta. Tuo Timotsen otti kyllä tuossa omassa kommentissaan esiinkin, mutta että kyllähän tämä LAPEKIN, tämä on nyt STM taas. Et kun ajatellaan sitten kasvupalveluita tai liikennettä tai ympäristöterveydenhuoltoa tai mitä tahansa siihen maakunnassa, niin se on myös LAPEA. Ja nyt se on nyt taas niin kuin STM:n omistuksessa ja sitten VM ja muut ministeriöt aika vähän tähän puuttuu. Ja myös siellä maakuntavalmistelussa se pikkusen jää sinne STM:n sisälle. Et siinä on varmaan se, että kun puhutaan, että tulee yhteinen valtioneuvosto, joka yhteisesti ohjaa maakuntia, niin kyllähän tässä kohtaa tietysti tulee se kysymys, että miten se yhteisen valtioneuvoston lapsi- ja perhepalveluiden ohjaus rakennetaan. Et on ehdottomasti sitä. Toinen, jonka ehkä haluan sanoa, toi Timo otti, tästä tulisi kiinnostava keskustella, kyllä se kunnan ja maakunnan välinen niin kuin se yhteisen mallin rakentaminen, että ei nämä strategiat siihen ratkaisua tuo, vaan meidän ne täytyy rakentaa. On se sisote alku on varmaan ihan hyvä, mutta ihan konkreettisesti, että mikä on se toimintatapa, että perustuuko se johonkin verkostomaiseen yhteistyöhön, perustuuko se sopimuksiin, perustuuko se mihin, mikä on se, niin kuin se ohjausmalli. Siinä meillä on vielä kans aika paljon miettimistä. Joo, hyvä. Ja nythän oikeastaan tämän vuoden aikana ollaan tätä LAPE-ohjausta laajennettu, että STM:n ohella myös OKM on tässä ihan virallisesti ohjaajana, mutta tietysti sitten OKM taas ei ole siinä maakuntaministeriöiden tiimissä mukana, niin se ei sillä tavalla. Ja Timo, oot puhunut tästä
haluatko sanoa tästä valtionohjausriskistä, mikä liittyy tähän ministeriöiden? Mennään sitten Jukan. Joo, no siis vois sanoa sillä tavalla, että näitä rakenteita tarvitaan, että meiltä tällä hetkelläkin itse asiassa aika pitkälle puuttuu. Tai sanokaa, jos tiedätte jonkun yhteisen, vaikkapa valtioneuvostotasoisen strategian tai linjauksen tai ohjelman, jossa lasten, nuorten ja perheiden palveluita katsotaan kokonaisuudessa yhteensovittain. Mä en ole löytänyt sellaista, eikä me ole selvitystyön kuluessa löydetty sellaista. Että jollakin tällaiselle meillä saattaisi olla tarve. Ja sitten tietenkin liittyy se, että ennen kaikkea, kun tässä on tämä tietyllä tavalla tämän isommankin eriytymisen vaara, koska tällä hetkellä kuitenkin kunta on tavallaan integroinut sitten kuitenkin siellä aluetasolla kaiken yhteen. Ja nyt tavallaan tässä tapahtuu tämä kuvattu niin kuin eriytyminen, jos on paljon hyvää, mutta jos on niin kuin, ja mahdollisuuksia, mutta jos on riskinsä. Ja sitten tavallaan tietenkin se, että miten tätä muodostetaan ja miten ministeriöt sitten eri muodoissa ja hallitus niin kuin jatkossa työskentelee, jotta näitä asioita voidaan niin kuin nivoa kärkihankkeen jälkeen ja myöskin vakiinnuttaa hyviä toimintamalleja yhteen. Nämä on niitä asioita, mitä tässä on myöskin tämän selvityksen kuluessa mietitty, ja varmasti me näihin yritetään jotakin ehdotusta tehdä. Hyvä. Mites Jukka, joko te olette aloittanut strategian tekemisen, että oletteko miettinyt näitä, ja miten näitä voisi laittaa toimeen? Joo, kyllä me ollaan aloitettu itse asiassa. Meillä on strategia ja painopisteet ja arvot ja itse asiassa tavoitteet ja mittarit on aika hyvin hakusessa, ja nyt haetaan strategia- ja johtamisjärjestelmää, mutta ehkä meidän pitää kuitenkin katsoa niitä totuutta silmiin niin kuin parissa suhteessa, jos me katsotaan niin kuin LAPE-palveluja. Ja mä oon erityisen huolissani kahdesta asiasta. Toinen on niin kuin integraation toteutuminen ja toinen on niin kuin tietyllä tavalla hyvinvointierojen tasoittaminen. Ja ne on molemmat sellaisia asioita, joissa, jos ajattelee tätä maanantaina julkaistua vapaa valinnan lainsäädäntöä, jossa laaja joukko asiantuntijoita totesi, että tällä lainsäädännöllä näitä tavoitteita ei uskota saavutettavan. Ja se koskee erityisesti niin kuin lasten ja nuorten palveluita, joissa meidän täytyisi itse asiassa niin kuin pystyä integroimaan ja keskittämään ja ennaltaehkäisevästi tiettyihin asiakasryhmiin paljon enemmän nykyisistä palveluista. Ja jos tosiasia on se, että lainsäädäntö ei luo siihen kauhean hyviä edellytyksiä, tai itse asiassa asiantuntijat sanoo, että se luo siihen huonommat edellytykset kuin tänä päivänä, niin kyllä meillä aika iso kysymys on vastassa, että miten me noin käytännössä sitten ihan oikeasti toteutetaan nämä keskeiset lainsäädännön tavoitteet. Ja kyllä mä väittäisin, että siinä suhteessa meillä on kyllä niin kuin vielä kuluu tuolla maakunnissa jonkin verran niin kuin aikaa ja yhteistuumaa, että me saadaan niin kuin tällä lainsäädännöllä nämä keskeiset tavoitteet toteutua. Ja siinä suhteessa pidän vähän harmillisenakin, että tämä lainsäädäntö jää näin puolivalmiiksi. Joo. Sanopas vielä, Jukka, siitä tästä LAPE-työstä sinun maakunnassasi, että miten olet, onko siitä ollut, tai millä tavalla se LAPE-työ on integroitunut ja tullut osaksi teidän sote- ja maakuntauudistustyötä? No sen meillä se on ihan siis osa meidän maakuntavalmistelua. Se on, LAPE-hanke on mun alaisuudessa, mä oon sote-muutosjohtaja ja LAPE-muutosagentti mun alaisuudessa, ja se on täysin integroitunut, enkä mä näe, että en ole olemassa mitään muuta järkevää tapaa organisoida se LAPE-työ maakunnissa, kun kytkee se tähän maakuntavalmisteluun. Ja se, että ne kohdisteet ja tavoitteet on tietysti hyväksytty hankkeessa, mutta kyllä meillä niin kuin LAPE-muutosagentti ihan keskeisesti on tekemässä palveluverkkoa ja keskeisesti tekemässä palvelutarpeen arviointia ja palveluohjausta. Ja se on minusta ainoa järkevä tapa pistää se maakunnissa niin kuin toimeksi. LAPE-hankkeessa meillä on tavoitteena toimintakulttuurin muutos ja perhekeskusrakenne, jotka on ihan ilmeisiä sellaisia asioita, mitkä on pakko tehdä. Mutta se toimintakulttuurin muutos tarkoittaa sekä kuntaan jääviä palveluita että meidän maakunnassa olevia palveluita. Ja meillä on isoja haasteita saada niin kuin tämä meidän osuus siitä toteutettua. Esimerkiksi se, että palvelut on mobiileja. Aivan. Ne menee sinne, missä asiakkaat on, eikä asiakkaat liiku palveluiden perässä. Tämän tyyppisiä isoja toimintakulttuurin muutoksia tehdään koko ajan. Joo. Tuo kuulostaa hyvältä, että te olette osanneet hyödyntää sen resurssin, minkä valtiovalta ja hallitus on teille halunnut antaa tämän LAPE-tavallaan
henkilöstön muodossa, että kaikissa maakunnissa ei ole ehkä ihan vielä yhtä kirkkaasti osattu ottaa sitä antia vastaan, mitä teillä on, että se oli hyvä esimerkki. Meillä varmaan Lapen muutosagentti ja Lapen hanke on samaa mieltä, että ne on ihan oikeassa kontekstissa, kun ne on, niin kuin, kun ne on meidän yhteydessä. Et siinä mielessä mä uskoisin, että tämä jaetaan myöskin sillä puolella. Joo, hyvä. Mites Kari, jos mietitään näitä ihan käytännön sitten, että miten näitä maakunnan palveluita, monialaisen maakunnan palveluita voisi johtaa sillä tavalla, että nämä eri näkökulmia, asiakasnäkökulma onnistuisi ja palvelut toimisi yhteen, niin oli tuossa, totesin, että Tampereella olet kehittänyt sitä elämänkaariajattelua, elämänkaarimallia, että olisiko siinä jotakin aineista, mitä voisi hyödyntää tässä maakuntauudistuksessa? Joo, on varmasti ja se on vähän harmillistakin, että nyt sit näistä vähän luovuttiin, niin kuin Tamperekin meni ja muutti sitä sen takia, että kun tiedettiin, että sote lähtee, niin ne palautti takaisin sektoriorganisaatio, joka vähän vei ideaa tästä. Mutta tiedän esimerkiksi Pirkanmaalla, että ne nyt kovasti miettii, että mikä tulee olemaan sen maakunnan niin kuin se järjestämisen organisointimalli, että voiko tätä elämänkaarta ottaa sinne, ja osa on sitä mieltä, että ilman muuta pitäisi olla sillä rakenteella. Vaihtoehtojakin toki on, ja se ei välttämättä ole tietysti organisaatiokysymys pelkästään, että kyllähän se Tampereen ongelma siinä kohtaa tuli vastaan siinä tiedossa. Että vaikka kuinka kootaan yhteen lautakuntaan ne kaikki lasten ja perheiden asiat, niin sitten kun ei ole riittävästi tietoa, ne rajapinnat tuli vastaan, tuli tietosuojakysymykset ynnä kaikki muuta, eli se oikeasti se lautakunta ei sitä lasten ja nuorten palveluiden kokonaisuutta sitten pystynytkään johtamaan. Ja sitten kun se tuotanto oli pirstaloitunut sektoreittain, niin sen yhdistäminen oli vaikeaa. Tässähän me ollaan samassa tilanteessa. Me ollaan monituottajamallissa, jossa tuottajia on paljon. On yksityisiä, kolmannen sektorin ja julkisten palvelun tuottajia. Niin kyllä se tiedon integraatio on tässä se oleellisin asia, että millä tätä pystyy johtamaan. Että se organisaatio voi olla elämänkaariorganisaatio tai olla olematta, mutta jos se tieto on kasassa, niin silloin pystytään käyttämään. Mutta joka tapauksessa tämä oppeja kannattaa ottaa näistä malleista, joissa sitä elämänkaarta on koottu yhteen. Ja kyllähän ne Tampereenkin tulokset siitäkin huolimatta, että se tietointegraatio ei toiminut, niin oli tosi hyviä ja ei oltaisi haluttu luopua siitä mallista, kun tilaa tuottajamallista luovuttiin, niin se oltaisi haluttu säilyttää, mutta tuli sitten tämä sote-uudistus. Mä haluan tähän Jukalle kommentoida vähän tätä, että vaikka sä näet nyt tämän integraation ongelman, niin mä taas uskon kuitenkin, että liittyy vähän tähän sun kysymykseen, että jos menee lasten ja perheiden palvelut, lasten ja nuorten palvelut kootaan yhteen, se tieto kootaan yhteen ja jollain muodolla on se sitten organisatorisesti tai jotenkin johdetaan niin kuin kokonaisuutena, niin mä en ole siitä huolissani, että on erilaisia toimintatapoja, että on suoran valinnanvapautta, on asiakasseteleitä, on hankintaa, on julkisen palvelun tuottajaa. Se on mahdollista siltikin tehdä, mutta kyllähän se tietysti todella paljon vaatii sitä maakunnalta järjestää. Ja sitten se vaatii, että se tieto on käytetty. Jos sen verran voi kommentoida, niin tämä nyt ei ole ihan yksinomaan mun ajatukseni, että tässä on aika moni muukin asiantuntija, niin kun näkee tämän integraation isona haasteena. Joo. Miten Sinikka, eikö Oulussakin taisi teillä olla elämänkaariorganisaatio sinun johtamisaikana? Näetkö sinä, että siinä olisi ideaa tähän maakuntakokonaisuuteen sovellettavaksi? Sitä varmaan maakunnissa nyt kovasti pohditaan. Itse kussakin maakunnassa meidän kaikki maakuntamme ovat omaa leimaisiansa, ja se täytyy tietenkin sovittaa niin siihen maakunnan väestöön. No me tuolla Pohjois-Pohjanmaallahan se on hyvin luontaista, koska meillä on hyvin lapsirikas väestö siellä, ja on tärkeää ajatella siinä mielessä lapsiperheiden kokonaisuutta yhtenäisyytenä siellä koko maakunnan alueella, ja hyvää työtä on tehty siellä. Tästä integraatiosta myös sen verran oikeastaan, että juuri kun on nähnyt sitä entistä sektorikohtaista työtä ja sitten tällaista niin kuin elämänkaarimallin mukaista, niin kaikissa niissä, olipa hallintorajoja tai ei, niin kyllä se kuitenkin se yhteisen tavoitteen ja yhteisen tahtotilan ja yhteisen työn kautta löytyy ne toiminnalliset tavat, mutta tämä tiedon hyödyntäminen, mikä Kari nosti tuossa esiin, niin siinä meillä vielä on niin kuin töitä tekemistä, että miten sitä eri
kohteissa kertynyttä tietoa saadaan hyödyntää sitten sen koko palvelukokonaisuuden kehittämiseen. Et siellä, siinä vielä joudumme pohtimaan. Joo. Ja tuohon tietopohjaan liittyen hyvä tässä todetakin, että tässä Lapen puitteissa olemme koettaneet pysyä kartalla kaikista eri tähän tietoperustaan ja indikaattoreihin liittyvistä kehitystöistä, että on vähän tämmöisiä kryptisiä kirjainlyhenteitä, on JHS-palveluluokitusta tehdään, mikä vaikuttaa siihen, että minkälaisia osa sinne maakunnan palvelut pilkotaan, miten ne kustannukset pystytään sieltä seuraamaan. Sitten on toinen lyhenne kuva, TPA-mittaristo, jossa sitten on enempi kyse tästä hyvinvoinnin mittaamisesta, että miten, minkälaisia indikaattoreita siihen laitetaan. Sitten on vielä HYTE-indikaattoreita, jolla arvioidaan sitä, että saako näitä HYTE-valtion osuuksia. Ja mitähän vielä olisi, että näitä on aika monenlaista tämmöistä palasta, jotka pitäisi täältä lasten ja nuorten näkökulmastakin saada sovitettua yhteen, että oikeasti sitten myös sieltä varhaiskasvatuksesta, opetuksesta, lastensuojelusta, neuvolasta, erikoissairaanhoidosta saadaan myöskin kustannustiedot kasaan, että mitä vaikkapa kantahämeessä on lapsiin ja nuoriin panostettu kuntien ja maakuntien yhteistyönä, tai että pystytään seuraamaan sitä hyvinvointia johdonmukaisesti, että miten mitä sillä panostuksella saadaan aikaa. Ja tästä olemme tehneetkin sellaisen linjauksen, jossa on niitä huolenaiheita nostettu esille ja joita on sitten toimitettu näille valmistelijoille. Ja tähän kustannusseurantaan liittyen, niin ihan tietoiskuna, että 15. helmikuuta on Oulussa semmoinen valmennustilaisuus, missä Pohjois-Pohjanmaan tämmöistä lapsibudjetointimallia valmennetaan kiinnostuneille maakunnille. Ja Pohjois-Pohjanmaan asiantuntijat on olleet sitä halukkaita myöskin muihin maakuntiin ihan kouluttamaan. Timo, ole hyvä. Joo, ehkä vielä tähän hiukan tähän integraatioon. Että tietenkin se ydinhän on tavallaan se, että integraatio, ja nyt tarkoitetaan kuntien ja maakuntien ennen kaikkea, niin se onnistuu, jos fokuksessa on se tavallaan se asiakaslähtöisyys. Et jos kaikki pyörii sen asiakkaan tarpeiden ympärillä, niin sehän on, se toimii tämmöisessä ekosysteemissä, koska silloin niin kuin tavallaan unohtuu ne omat organisaatiot ja rajaa, että näin, jos fokus on siinä. Jos se taas ei ole siinä, vaan se on siinä, että mitä tässä kukin saa tehdä ja miten optimoidaan tai osa-optimoidaan, niin se menee niin kuin vaikeammaksi. Sitten toinen näkökulma tähän yhdyspinta-asiaan, aika konkreettinen, on ihan tämä toimitilakysymys. Sillähän on valtavan iso merkitys käytännössä sen työskentelyn kannalta, ammattilaisten ja lasten ja perheiden kannalta, että miten niin kuin toimitilalinjaukset tukee integraatio, vaikkapa sitä, että varhaiskasvatuksen tai koulujen tiloissa voidaan niin kuin erityyppistä sitten muiden palvelujen, sote-palveluiden tukea niin kuin järjestää ja integroida neuvolatoimintaa, varhaiskasvatusta niin kuin yhteen samoihin tiloihin. Ne helpottaa arkea ja lisää tehokkuutta. Ja tämäkin on tietenkin niin kuin yksi asia siinä agendalla, jota kunta, maakunta, yhdyspinnassa pitää käsitellä, ratkoa, suunnitella jollakin tavalla niin kuin yhteen jatkossa. Et tässäkin on tämmöinen, josta se onnistutaan, niin tässä on tämmöinen tietynlainen hajaantumisen tietty riski, että maakuntien toimitilayhtiö katselee toimitiloja niin kuin tietystä näkökulmasta, ja sitten siitä voi olla aika pitkä matka sitten siihen, että miten se taas sen yksittäisen kunnan, joka miettii sitä varhaiskasvatus- tai sitä homekoulunsa sisäilmaongelma, sen tilansa korjaamista, ja ajattelee, että siihen samaan sitten voidaan kytkeä tämmöisiä monimuotoisempia pallon tuotantotiloja, että miten tämä vuoropuhelu saadaan, ja missä ylipäätään on se pöytä, missä tällaisia asioita voidaan käsitellä. Kari, mä olisin tähän kommentoinut. Joo, mä olen täsmälleen samaa mieltä. Nythän näitä kaupunkien näitä hyvinvointikeskusmalleja, mitä nyt rakennetaan, niin iso kysymys on, että miten me niiden se perusidea säilytetään nyt, kun ne splittautuu sitten maakunnan ja kunnan, että näitä on nyt hyviä kokemuksia niistä. Mulla on nyt vain esimerkki Tampereelta, se on Tesoma hyvinvointikeskusta rakennetaan ihan fyysisestikin rakennetaan, mutta sinnehän on syntymässä tämmöinen allianssimalli, jossa sitten tuleva maakunta, Tampereen kaupunki,
Mehiläinen, kolmannen sektorin toimijoita, sitten sinne tulee kasvupalveluyrityksiä, muodostaa yhteisen yhteenliittymän, jonka puitteissa ne tarjoaa palveluita tesomalaisille. Siellä on lapset, siellä on nuorisopalvelut siinä sisällä, siellä on mitä siellä sitten on, siellä neuvolatoiminnat, siellä on normaali sote-keskus, siellä on jalkautuvat sosiaalipalvelut, tulee sinne, sinne tulee tosiaan kasvupalveluita. Kysymys on nimenomaan nyt tästä, että se, sillä tilallakin on ihan hirveän suuri merkitys. Siellä voi toimia, siellä voi olla toimijoita niin kuin 10 eri hallinnollisesta organisaatiosta. Mutta niillä pitää olla ne yhteiset, taas palaa mitä Sinikka sanoi, ne yhteiset tavoitteet sille porukalle, yhteiset mittarit ja yhteiset insentiivit siihen, että kannattaa näitä asioita tehdä näin. Mutta se vaatii töitä, se vaatii erilaisia sopimuksellisia tai muita niin kuin yhteenliittyvän muotoja. Mutta olen samaa mieltä kyllä Timon kanssa, että siinä on ihan ratkaiseva kysymys, että miten näitä malleja, joita on lähdetty tekemään, niin hoidetaan tässä uudessa tilanteessa. Ja sitten on Jukka, ja sillä aikaa yleisökin voisi miettiä, että mitä teillä olisi kysyttävää tai kommentoitavaa. No sen verran voin sanoa, että tietysti toivon, että se tavallaan traditio, mikä tuli sieltä Hämeenlinnan lasten ja nuorten palvelukokonaisuudesta, että esimerkiksi neuvoloiden fyysinen sijainti oli siellä kehitysyhteisöjen, oikeiden kehitysyhteisöjen kyljessä, eli lähden siellä päivähoidon koulujen kokonaisuudessa fyysisesti, niin sillä on äärimmäisen iso merkitys, ja toivottavasti me ei nyt onnistuta pilaamaan sitä kehitystä meidän maakunnan palveluverkkosuunnittelulla. Toinen tärkeä asia on se, että kun niitä perhekeskuksia alkaa muodostua, niin sen perhekeskuksen täytyy olla myöskin sellainen virtuaalinen paikka, jolla ei ole tilaa, vaan jonka tila on niin kuin verkossa. Ja ne asiantuntijat liikkuu myöskin paikalle niin kuin digitaalisesti. Ja kyllä mun haaveena on se, että maakunta pystyisi tuomaan niin kuin jopa ervatason osaamista niin kuin äärimmäisen korkeissa asioissa niin kuin sinne ihan Hattulan perhekeskukseen asti silloin, kun se tarvitaan. Ja muutettaisiin sitä kulttuuria niin, että me ei lähetä niitä ikäviä ongelmia, nasty problems, pois sieltä Hattulasta, vaan me pidetään ne siellä ja tuodaan ne kaikki asiantuntijat ratkoon niitä ongelmia ja pitää niitä ihmisiä ja tuomaan niitä resursseja, jotta ne ihmiset pysyvät niissä normaalissa kehitysyhteisöissä. Ja siinä mielessä mä uskon, että meillä on siihen hyvä pohja Kanta-Hämeessä, mutta ei ole lainkaan sanottu, että ei toisenlaiset logiikat ala ohjaamaan tätä kehitystä, ja siinä se palveluverkon logiikka, muodostamisen logiikka maakunnassa on, niin kuin, se voi saada ihan omia polkuja. Hyvä. Ja tuosta tiedon integraatiosta semmoinen piti vielä sanoa tästä LAPE-kehitystyössä, että meillähän on ollut työn alla, Rimpelän Markku on ollut siinä mukana ainakin, semmoinen kuin yksi lapsi yhteinen suunnitelmakonsepti, joka vähän tuolla nyt niin kuin oottelee ministereiden vihreää valoa, että lähdetäänkö sillä eteenpäin, ja se tarkoittaa sitä, että soten sisällähän joka tapauksessa ne asiakastiedon liikkuvuutta parannetaan ja että ne asiakassuunnitelmat tietään sote-rajojen yli, mutta sitten on tämä sivistys- ja opetuspuoli. Ja tarkoituksena on, että näitä myöskin sieltä opetuspuolella varhaiskasvatussuunnitelmia ja hoikseja ja mitä kaikkea onkaan, niin näitä ja nämä suunnitelmat ja sote-suunnitelmat lapselle pystyisi keskustelemaan keskenään ja ne ammattilaiset etenkin. Ja myöskin se lapsen tilanteen arviointi tai tilannekartoitus, kun mietitään, että no mitäs tässä nyt pitäisi tehdä, niin se lähtisi jo toimimaan yhdessä nämä sote-sivistysrajat ylittäen. Että tässä meillä on niin kuin visio, mutta sitten nyt meidän pitäisi saada se toimeksi. Jos saa sanoa ihan konkreettia, niin täytyy muistaa kuitenkin, että soten sisällä tavoite, yksi asiakas, yksi suunnitelma. Meillä on siihen todella pitkä matka vielä ja jopa soten sisällä, saatika sitten, että se koskettaisi sivistystoimea. Mutta meillä ei ole mitään muuta järkevää tavoitetta, mutta tässä suhteessa musta meidän tavallaan niin kuin lainsäädäntö ennakoi meidän rakenteet paljon paremmiksi kuin ne tällä hetkellä on. Niin meillä menee niihin vielä todella pitkän aikaa, jotta meidän suunnitelmat ja digitaaliset niin kuin tiedot ihmisestä kulkee niin kuin reaaliajassa niin kuin toiminnan pyörittäjien niin kuin tavallaan yli. Nikka, ole hyvä. Aikoinaan kun kasteohjelma aikana teimme Oulun seudun lapsi- ja nuorisopoliittista ohjelmaa, jossa Matti Rimpelä oli meillä asiantuntijana ja fasilitaattorina, ja jota nyt on laajennettu tietenkin koko tänne
Suomeen ja siinä lähdimme juuri työstämään ja sen jälkeen vielä sitten Oulun kaupungin aikana sitä kokonaispolkua sieltä, ihan sieltä niin sanotusti vihreältä puolelta sinne punaiselle puolelle, niin kyllä vaan se näkyväksi tekeminen sen tiedon kautta jo lähtee ohjaamaan myös sitä johtoa. Se, millä tavalla me luotaisiin sinne myös niitä insentiivejä, niin kuin Timo tuossa sanoi aiemmin, että katsotaanko vaan niin kuin sitä omaa tonttia ja sitä, että millä tavalla se kannustavuus sitten saadaan, niin siihen pitää varmaan löytää myös niitä keinoja. Eli se lapsibudjetointi, se sitä kautta näkyväksi tekemään se toiminnan ja kustannusten suhde. Mutta kyllä siellä täytyy nimenomaan myös niissä tietojärjestelmissä tehdä sitä kehitystyötä ja sen takia on todella hyvä, että Sotedigi-yhtiön kehitystyön kautta lähdetään hakemaan niitä niin, että se yhteensopiva tieto löytyy, kun sitten aikanaan se tietosuojalainsäädännön muutokset sitten missä määrin sitten niin kun antavat luvan sitä yhteistä tietoa käyttää, mutta siellä on ne suuret mahdollisuudet kyllä. Mitenkäs sitten yleisössä, onko kysymyksiä, näkökulmia siitä kehitystyöstä, mitä olette tehnyt maakunnissa? Raijalla oli ainakin, sulla oli jo tuossa aikaisemmin, se jäi vähän niin kuin oottelemaan. Raija Harjukivinen Keski-Suomesta ja hankepäällikkö. En nyt kysy sitä ensimmäistä, mutta menen tähän asiaan, mistä nyt keskustellaan. Eli miten näette, olisiko tarpeen kaikilla alle 18-vuotiailla lapsilla olla tämmöinen oma asiakasohjaaja? Et meillä on hyvin erilaisia kuntia, pieniä kuntia, isoja, keskisuuria, ja sitten on maakuntia hyvin erilaisia, ja eri palvelut toteutuu vähän eri tavalla, ja se yhteistyö ja yhdyspinnat on erilaisia niin kuin maakunnan ja kuntien eri palveluiden välillä. Niin mitenkä nämä palvelut voi toteutua yhdenvertaisesti ja tasa-arvoisesti, jos ei niin kuin ole sellaista ohjaavaa tahoa tai rakennetta siinä välissä. Kukas haluaisi? No, mun on helppo vastata sillä, että kaikilla ei voi olla, mutta tietyillä on pakko olla. Että siis kyllä meidän täytyy pystyä identifioimaan ne lapset, nuoret ja perheet, joille meidän ihan ehdottomasti on ohjattava joku case manager-tyyppinen niin kuin toimija, ja jossa se palveluiden yhteensovittaminen ihan niin kuin vaatii sellaisen niin kuin ihmisen, ja se perhe tai se nuori tai se lapsi ei sitä itse pysty tekemään. Mä en tiedä, kuinka iso porukka se lapsista ja nuorista on, mutta tässä meidän pitäisi harrastaa sellaista positiivista diskriminointia, että oikeasti niin kuin hakee ne jotka siitä hyötyy ja panostaa, investoida siihen lisää, koska mä luulen, että se tuottaa niin kuin sekä hyvinvointia että rahaa niin kuin se investointi nopeasti. Joo. Timolla oli sitten. Oliko sulla tähän? Joo, tähän. Mä olen samaa mieltä, että tavallaan se ratkaiseva on se, että pitäisi pystyä juuri tunnistamaan ne tilanteet, että milloin sen lapsen tai nuoren tai perheen niin kuin tarvitsemien palvelujen kokonaisuus ylittää jonkun kynnyksen X, jonka te asiantuntijana pystytte sanomaan, jonka jälkeen sitä yhteennivomista, että se tarvii niin kuin tämän tyyppistä ohjausta, että on tietenkin niitä, kaikillahan sellaista ei voi olla, koska ei ole mitään tarvetta, tai jos on joku yksittäinen puheterapia tarvetta joku tällainen lapsella, niin se ei varmaan vielä edellytä niin kuin tämmöistä jotain kolmatta asiakasohjaajaa siihen väliin, ainakaan niin kuin normaali tilanteessa, että varmaan hyvä, kun tästä katsoo. Tähän liittyy minun ymmärtääkseni myös tämä asiakassuunnitelma kysymys, josta nyt on paljon tämän valinnanvapausjärjestelyn takamallin yhteydessä keskusteltu sen asiakassuuntaan roolista, että mikä se on, miten se velvoittaa näin poispäin, mutta oli se ihan millainen tahansa, niin sehän ei minun käsittääkseni kata miltään osin kunnan puolella olevia palveluita lähtötilanteessa. Ja tämä on varmaan niin kuin tämmöinen, Jukka kävi tässä hyvin ammattilaisena juuri läpi tätä, että miten pitkä matka on tässä nykytilanteessakin päästä tämmöiseen yksi suunnitelma-ajattelun edes täällä varmaan edes täällä niin kuin soten puolella, mutta nyt tässä on varmaan semmoinen tarve, jossa erityisesti pitää katsoa, että tilanne ei ainakaan heikkene sen takia, että mihin sitten kuraattorit ja psykologit tietonsa kirjaavat ja rekisteröivät, miten ne liikkuu ja miten ne nivotaan yhteen, tai miten sitten täällä niin kuin opetussuunnitelmien puolella tunnistettu sitten tämmöinen niin kuin yksilökohtainen tuki, miten se niin kuin
informaatio on sitten muiden ammattilaisten käytössä jatkossa ja näin poispäin. Että tämä on hyvin niin kuin vaikea kenttä. Joo. Tässä oli nyt kolme kysymystä. Oli Tuija, sitten Antti ja Markku, että otettaisiko ne ja vastataan sitten. Sinikalla oli siellä käsi pystyssä, mutta laita muistiin. Joo, Tuija Ostet, Päijät-Hämeestä hankepäällikkö myöskin. Tuossa teidän puheenvuoroissa esitettiin epäilyjä ja vähän tämän integraation osalta ja sitten käytettiin tätä insentiivin käsitettä, niin mikä on teidän näkemys, että onko meillä kehitteillä tai jopa olemassa jo semmoisia riittäviä insentiivejä siihen, että integraatio toteutuu? Sitten jos me tuntutaan täältä päin, niin sitten oli Antti on Oulussa. Joo, Antti Huttunen, Oulun kaupunginvaltuutettu ja sairaanhoitopiirin hallituksen puheenjohtaja, mutta näistä nuorten osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksista ja sen tulevaisuudesta. Meillähän tällä hetkellä Oulussa ja kunnissa on näitä nuorisovaltuustoja, mutta niin miltä näyttää nyt tuo tulevaisuus, että löytyykö ylikunnalliseen päätöksentekoon ja valmisteluun ja käytäntöihin tämmöisiä elimiä? Hyvä, ja sitten oli Markulla vielä. Joo, Rimmelä Markku Hämeenlinnasta edelleen. Mulla ei ole kysymystä, mutta tuo keskustelu on tosi mielenkiintoista. Miljoona asiaa poukkaa mieleen tästä, mitä voisi edelleen keskustella teidän kanssa. Mutta tämä yksi lapsi yhteinen suunnitelma-ajattelu, niin kun sitä työtä tehtiin, niin se lähti liikenteeseen siitä, että kaikilla lapsilla on suunnitelmia. Siis mennään varhaiskasvatussuunnitelmasta opetussuunnitelmaan. Suurin osa porukasta pärjää niillä. Ja niiden ohella tulee se yksi aikuinen, tulee se lastentarhaopettaja, tulee se luokanopettaja, sitten tulee luokanvalvoja. Sitten kun tarvitaan sitä lisää tukea, tarvitaan niin kuin lapsen pärjäämiseen lisää yhteistä tietoa, niin jo silloin, kun oli se integroidu palvelut VM-hanke, jota käytettiin myös tässä yksi lapsi yhteinen suunnitelma, ei kun siis toisinpäin yhteinen lapsi, jo siellä tajuttiin se asia, että silloin kun on sitä tarvetta, niin pitää niin kuin huoltajien ja yli 12-vuotiaan lapsen kyseessä ollessa lapsen luvalla saada sitä tietoa yhdistää, ja sen tiedon perässä on yksi ihminen. Joka vastaa siitä ja tulee sen lapsen niin kuin siihen tukihenkilöksi. Mutta sitten kun sitä tietoa käsitellään, niin se asiantuntija, joka sen tiedon on antanut, tulkitsee sen. Luokanopettaja ei saa tulkita lääkärin tietoa. Ja kun tämmöisen ajattelun ottaa, niin silloin meillä on kaikilla lapsilla turvallinen aikuinen. Ja silloin nämä, jotka niin kuin massojen kanssa pelaa luokanvalvojina ja niin edelleen, niin heillä pitäisi olla sitten ne aistit niin kuin valveilla siitä, että osaa puuttua ajoissa siihen asiaan, että tarvitaankin sitten niin kuin tämmöinen intensiivisempi, mitä Jukkakin tarkoitti, intensiivisempi niin kuin kanssakulkija siihen mukaan. Ja niin kuin tällä ajatuksella, kun lähtisi sitä tiedon yhdistämistä ja sitä yhtä aikuista niin kuin pohtimaan, niin silloin se olisi ehkä helpompi niin kuin viedä eteenpäin. Hyvä. Haluatko Sinikka aloittaa? Sulla oli ensin. No joo, vielä siihen tähän henkilökohtaisen asiakasohjausasiaan, niin ehkä itse näen sillä tavalla, että ammattilaiset siellä arjen ympäristöissä pitäisi pystyä tunnistamaan silloin, kun näyttää huolta heräävän. Ja ehkä enempi tarvitaan sitä, että mitä sitten. Eli että se tieto, että mistä se sitten se apu ja tuki löytyy, että siihen pitäisi panostaa ainakin nyt tässä hetkessä. Sitten tuohon insentiiviasiaan, niin ei varmasti ole tällä hetkellä riittävästi vielä insentiivejä. Ja nyt kun ollaan muutoksen matkalla, muutos on aina mahdollisuus, niin nyt niitä pitäisi miettiä sitten, kun lähdetään rakentamaan niitä yhdyspintoja ja sitä polkua lapsen ja lapsiperheen näkökulmasta ja ottaa aidosti. Ja siihen tarvitaan jälleen kerran sitä tietopohjaa ja tiedolla johtamista. Antille tuohon osallisuus ja vaikuttaminen, niin esimerkiksi Keski-Suomessa on jo aloittamassa nytten maakunnan nuorisovaltuusto, mutta sen, minkä mä haluaisin nostaa esiin tässä kohti myös, on se, että kunnilla säilyy kans ne
neuvostot ja vaikuttamistoimielimet, niin tässäkin on jälleen se maakunnan ja kuntien niin kuin semmoinen yhteinen pohdinnan paikka, että millä tavalla tämä kaikki yhdessä rakennetaan. Joo, Kari. Joo, pari kommenttia. Olen samaa mieltä tietysti, että eihän niitä mittareita, insentiivejä ja niihin tarvittavia mittareita ei missään tapauksessa vielä ole, mutta niitä kuitenkin koko ajan rakennetaan näissä erilaisissa hankkeissa, vaikkapa nyt siellä Tesomalla, jota käytin esimerkkinä, niin se mallihan ei toimi ilman, että siellä on oikeasti yhteisesti sovitut mittarit siitä, että mistä palkitaan ja mistä taas ei palkita siinä toimintamallissa. Ja sitten kyllähän tämä puheenjohtaja otti nämä erilaiset mittari tai nämä ryhmät, omituiset lyhenteet, niin se kuvatyöhän on yksi, joka rakentaa tietysti valtakunnan vaikuttavuusmittaristoa. Toivottavasti sieltä löytyy myös sit niitä mittareita, joiden perusteella sitten ne insentiivit rakennetaan. Tähän osallistumiseen mä haluaisin sanoa, se on yksi tämmöinen mun lempilapsi ollut jo Tampereen ajoilta, ja me yritettiin Tampereelle rakentaa, tai yritetään varmaan edelleenkin, mä nyt vähän sieltä jo sivussa, mutta mä niin kuin haluaisin nähdä tämän muuna tämän osallistumisen kuin näinä niin kuin edustuksellisen tai demokratiaa täydentävinä lakisääteisinä muotoina, jotka on vähän tämmöisiä kuitenkin, ne on kasvatuksellisia kyllä, mutta niiden vaikuttavuus ei mun mielestä ole riittävä. Sen takia nyt se maakunnan pitäisi lähteä, se oli vähän mitä Timo sanoi, että se asukas, sä puhuit asiakkaasta, mä puhun nyt asukkaasta. Jos se asukas on siellä keskiössä ja kaikki palvelut suunnitellaan nyt sen asukkaan näkökulmasta, niin se tarkoittaa, että se asukas otetaan mukaan kaikkeen siihen prosessiin. Myös siihen palvelutuotantoprosessiin, se co-production-ajattelu, mitä on palveluiden suunnitteluprosessiin, myös siihen demokratiaprosessiin tietenkin, mutta tämä vaatii paljon työtä ja tässä ei mun mielestä ihan, tästä on puhuttu, mutta mä en tiedä, onko tässä ihan hirveästi maakunnissa tapahtunut. Tämä on työ, jota pitäisi viedä pitkälle. Et jos näitä lasten ja nuorten osallistuja, täälläkin esimerkiksi puhutaan, että pitää osallistua palveluiden kehittämiseen, niin siinäkin on oleellista sitten se muoto ja nyt palataan sitten siihen yhteyttä vaikka kouluun. Taas käytän tässä Tesomaa esimerkkinä. Siellä kun Tesomalla suunniteltiin näitä palveluita, niin Tesoman yläkoulun 9, tai siis tuo yhteiskuntaopin opettaja otti systemaattisesti jokaisella yhteiskuntaopin tunnilla, suunniteltiin Tesomajärven ympärille rakennettavaa liikunta- ja virkistysaluetta. Se oli osa opetussuunnitelmaa, se oli osa yhteiskuntaopin tuntia. Ei tarvittu erillisiä tilaisuuksia, johon nuoria kutsutaan, vaan se tehtiin osana oppituntia. Sen takia se pitää rakentaa niin kuin tämmöiset mallit nyt tässä kohtaa sit niin kuin ylisektoraalisesti ja rakentaa niin kuin osaksi sitä normaalia toimintaa koko. Ei mitään erillistä, vaan se on niin kuin automaatti, että se palvelukäyttäjä, kansalainen, kuntalainen on mukana siinä prosessissa. Joo. Tähän on vähän pitkä matka vielä. Sanon tähän semmoisen tietoiskuun, kun kysyt, että onko jotain vireillä, niin ollaan tähän LAPE-kytköksissä on, se on Eeva-Liisa Tilkanen ja nyt mä unohdin sun nimen, Eeva Mäntylä, niin heidän hoivissaan on, siinä on Kainuu, Keski-Suomi, Pirkanmaa, Satakunta, Etelä-Savo. Niin niissä on vireillä OKM-rahoituksella semmoista kehitystoimintaa, että on nuorisovaltuuston lisäksi tämmöinen laajempi nuorten vaikuttajaverkostoidea. Myöskin, että siinä on juuri tämä ajatus, mitä sinä esitit. Sen verran voisin sanoa tuohon Tuijan kysymykseen tästä insentiiveistä. Äärimmäisen hyvä kysymys siis niin kuin siinä mielessä, että kyllä me täytyy varmaan katsoa näitä insentiivejä myöskin niin kuin tässä rakenteessa suoraan silmiin sillä lailla, että meillä on varmaan LAPE-puolella sellaisia tilanteita, jossa tuottajille ei synny insentiivejä panostaa riittävästi. Eli jos meillä sanotaan vaikka, että meillä on lapsiperhe, jossa on päihdeongelmainen vanhempi, niin kyllä mä edelleenkin olen äärimmäisen huolissani siitä, että mistä löytyy etulinjan insentiivit panostaa todella vahvasti esimerkiksi päihdeongelmaisen vanhemman hoitamiseen. Mä en näe sellaisia insentiivejä, että pystyttäisiin rakentamaan edes näihin kapitaatiokorvausmalleihin. Ja nämä ongelmat pitää katsoa niin kuin suoraan silmiin eikä hymistellä pois alta. Sitten meillä on tietysti olemassa eri toimijoilla erilaisia insentiivejä, mutta se viime kädessä sillä järjestäjällähän on se insentiivi, että moni vaikeat ongelmat ja ne kalliit ongelmat pystytään ratkomaan. Ja mä en oikein tiedä, millä se järjestäjä luo sen insentiivin siihen moninaiseen toimijaverkkoon ihan oikeasti. Ja millä se motivoi ne kaikki toimijat tekemään se oman biittinsä siitä.
Ja kyllä meillä siinä pikkusen on vielä tekemistä, ja siinä meidän täytyy oikeasti mennä paljon syvemmälle tässä analyysissä. Antin kysymykseen osallistumisesta, niin mä oon kyllä vähän ton Karin kanssa samaa mieltä, että edustukselliset jutut on tärkeitä, mutta paljon tärkeämpää on mulle ainakin se, että nuoret on esimerkiksi kehitysyhteistyönä niin kuin kehittämässä niitä palveluja, kertomassa meille, että hei, että nykyään nuoret tarvitsee tämmöisiä palveluita, ja me kuullaan niitä ja me asetutaan niiden kanssa semmoiseen niin kuin vuorovaikutukseen, että ne ihmiset, nuoret kokee, että nämä tyypit haluaa tehdä semmoista palvelutarjotinta, joka meille sopii tänä päivänä. Ja mä uskoisin, että sieltä löytyy se oikea osallistuminen. Ja valtuustot on siinä voi olla yksi osa. Ja se, mitä Markon kanssa on puhuttu näistä suunnitelmista, niin toki aina nykyjärjestelmässäkin asiakkaan luvalla saadaan tehdä, tuoda yhteen niin kuin vaikka ketä ja tehdä hienoja suunnitelmia. Se tuki ei ole musta niinkään tärkeää kuin se, että meidän pitäisi myöskin todeta, että suurin osa meidän ongelmista johtuu siitä, että me tarjotaan semmoisia väliintuloja nuorille, jotka ei vaikuta. Ja niiden nuorten ongelmat vaan menee vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Meidän pitäisi löytää niin kuin, tavallaan sinne palvelutarjottimelle yhdessä niin kuin, ihan uudenlaisia elementtejä. Se on se, niin kuin se, musta se juttu, mihin me tarvitaan tätä yhteistä, tätä verkostoa. Kyllä, hyvä. Ja sitten ihan aletaan loppusuoralle. Timo vielä pyysi. Joo, pohditaan näin kysymyksiä oikeastaan niitä insentiivipuolia, niin voisi sanoa, että eivät varmasti ole ollenkaan riittäviä kunnossa. Tässä on ainakin kaksi tasoa. Toinen on se, että miten tämä niin kuin valtionosuus- ja rahoitusjärjestelmä ylipäänsä HYTE-kertoimien kautta tai muuten palkitsee, missä se palkitsee, ohjaako se tämmöiseen yhteistoimintaan erilliset rahoitusjärjestelmät. Lähtökohtaisesti ei hirvittävästi välttämättä ohjaisi sitä estäkään, mutta ei se siihen kannusta. Toinen on sitten se, että nykyisellään. Se on yksi. Toinen on tietenkin se, että miten kunnat ja maakunnat sitten keskenään, minkälaisia allianssia nyt muotisana, minkälaisia tämmöisiä alliansseja rakennetaan, missä ehkä yhdessä investoidaan, budjetoidaan johonkin ja sitten jaetaan hyötyä, sitä saadaan. Ja tähän kytkeytyy myös tämä Jukan näkökulmat siitä, että miten maakunta, nimenomaan tässä maakunta rakentaa kannustimia sitten täällä valinnanvapauspalveluiden puolella. Tähän mä näen kanssa tämän osallistumisen niin kuin tavallaan rinnakkaisena, että kyllä tässä maakunta tai niin kuin nuorisovaltuusto rakenteet varmasti tarvitaan, niistä on hyviä kokemuksia, tai tässä laissakin lukee luonnoksissa, että semmoiset on, ja toivottavasti ne tulee joka maakuntaan oman näköiseksi. Hämeessähän muun muassa on taidettu tässä etulinjassa kulkea, siellä ymmärtääkseni tämmöinen on, mutta se on vain pieni osa ja siivu. Että olennaista on sitä niin kuin laaja osallistuminen, missä tarvitaan ihan omat appsinsä, että se ei ole niin kuin nuorisolautakuntiin menemistä, vaan se on aivan toisen tyyppistä niin kuin osallistumista sitten niin kuin moderneilla välineillä ja näin poispäin. Ja niiden kehittämisessä vain mielikuvitus on rajana. Joo, hyvä. Kiitoksia. Ja Antti, sä olit sairaanhoitopiirin hallituksen. Nyt sä voit tehdä siellä aloitteen, että laitetaan sinne keskussairaalan tämmöinen lapsi- ja nuoripotilaiden palautejärjestelmät kuntoon ja semmoinen vaikuttajaryhmä, ketkä on ollut siellä potilaana, niin antaa teille vinkit, että miten nämä hommat hoidetaan. Ihan uusi innovaatio. Joo, tässä meillä alkaa aika loppuun. Joitakin oli puheenvuoro, oliko Inkalla semmoinen loppusanoiksi soveltuva? Joo, kiitoksia. Oli äärimmäisen kiinnostavaa seurata tätä paneelia. Mä haluaisin nostaa pari asiaa tuosta esille. Tämä oli minusta hyvä oivallus tuossa Timo Reinalta tuossa omassa esityksessään jo, että pitää saada tämmöistä toimijuutta, useanlaista toimijuutta samaan suuntaan, jotka menevät samaan suuntaan. Että ei ratkaista vain niin yhdellä asialla, vaan se liittyy nyt oikeastaan tähän osallisuuteen ja tähän keskusteluun. Ja siitä, että kuinka kaukana on STM ja OKM toisistaan, niin nostan nyt vain esimerkkinä, ja Sinikka kysyi siitä lapsen oikeuksien sopimuksen, kuinka se on levinnyt, niin nythän meillä on kuitenkin uusissa opetussuunnitelmissa hyvin vahvasti lapsen oikeuksien velvoittavana asiakirjana. Toki meillä on vielä haaste, miten se jalkautuu sitten opettajien käytäntöihin. Jotkut opettajat osaa sitä toteuttaa, niin kuin sä toit tuon erinomaisen esimerkin tuolta Tesoman koulusta, että näin juuri. Ja uusiin opetussuunnitelmiin liittyy myöskin se, velvoitetoimia, tai se nyt ei ole velvoitteen tasalla, mutta kehotetoimia enemmän niin kuin yhteiskuntaan päin ja yhteiskunnan kanssa yhdessä. Että täällä on monia tämmöisiä hyviä toimia, ja nämä lähestyy toisiaan. Silti mä olisin, en tiedä, että ehdin näissä vastata, mutta mitä me ollaan lapsitoimijat, paljon ollaan mietitty sitä, että kun nyt puhuttiin tästä integraatiosta ja ohjaavuudesta, niin meillähän on pieni haaste myöskin lainsäädännön tasolla
tai ehkä nyt ei niinkään pieni, niin tämän lapsilainsäädännön osalta, että meillä on siis totta kai meillä on perusopetuslait ja muut ja kaikki tämmöiset temaattiset lainsäädännöt pitää ollakin, mutta sitten meillä on lastensuojelun laki, mutta meillähän ei ole lapsilakia. Ja nyt meillä on esimerkiksi Lastensuojelun keskusliitto ja MLL on nostanut esille lapsistrategian tarpeen. Se voi olla yksi vaihtoehto. Tai pitääkö mennä tämmöiseen lapsilakiin. Tässä on ehkä konkreettinen esimerkki, on tämä lastensuojelulaki. Ja Suomessa hyvin paljon mielletään siten, että se on sitten, se koskettaa sitä lasta, joka tarvitsee erityistoimenpiteitä. Ja kun sen kääntää englanniksi sen lain, niin se on itse asiassa Child Welfare Act, joka olisi, mutta sitä meidän lastensuojelulaki ei ole, mutta me tarvittaisiin itse asiassa tämmöinen lasten hyvinvointia tukeva, koordinoiva lainsäädäntö. En tiedä, miten se tapahtuisi, mutta tämä on ollut aina tämmöinen pikkuna, mitä me ollaan heitelty eri toimijoiden kanssa, että onko tämmöiselle tarvetta, jos haetaan tätä yhteisintegraatiota ja tämän tyyppistä ohjausta. Kiitoksia, oli tosi mielenkiintoinen keskustelu. Joo, hyvä Inka. Tuo oli oikeastaan kyllä hyvä asia nyt niin kuin jatko. Seuraavaksi, seuraava steppi, että siinä oli ihan haastetta, kun lapsiystävällinen maakunta ensin laitetaan kuntoon, niin sitten tämä lapsistrategia ja tämmöinen kokonaisvaltainen ajattelu täällä valtioneuvoston tasolla. Kiitoksia kaikille panelisteille, hienoa, että tulitte tänne ja se oli hienoa, että oli tahtotila, että aplodit kaikille panelisteille, että tahtotila oli kyllä kirkas ja luotetaan teihin, että viette tätä asiaa eteenpäin ja teillä on tavallaan omaakin kokemusta ja tuntumaa ja hyviä näkemyksiä. Se kuulosti rohkaisevalta ja hienolta. Ja myöskin sitten Lapen ja sosiaali- ja terveysministeriön puolesta niin UNICEFille kiitos, että olette olleet mukana tässä kehitystyössä. Ja Inka kertoo vielä ihan muutaman sanan, että miten tämä työ sitten jatkuu niiden maakuntien kanssa, jotka on tässä ihan vapaaehtoisesti mukana. Ira kertoo. Eli siis Ira Custodio Suomen UNICEFilta ja vedän meillä tätä lapsiystävällinen maakuntapilottihanketta ja vastaan myöskin tämän ohjeistuksen jatkotyöstämisestä. Siihen on tänään saanut aivan valtavasti eväitä keskustelijoilta, aikaisemmilta alustajilta. Alustajilta erikseen haluan vielä kiittää meidän panelisteja erittäin moninäkökulmaisesta keskustelusta. Ja otan oikeastaan omalta osaltani kopin siitä, mitä Kari Hakari sanoi maakuntatasolla tehtävästä työstä ja eteenpäin viemisestä ja ratkaisujen etsimisestä. Me keskusteltiin tästä samasta ohjeistuksesta eilen vähän pienemmällä porukalla ja silloin taisi olla Hakolan Katja Keski-Pohjanmaalta, joka toi esiin sen, että tämän jälkeen kun nämä ohjeistuksen teemat on nyt keskusteltu läpi, niin lähdetään miettimään, että mitä ne tarkoittaa jokaisessa maakunnassa erikseen. Mitä ne on ne haasteet eri maakunnissa, mitä ne on ne ratkaisut eri maakunnissa. Ja siinä kehittämis- ja pohtimistyössä me halutaan tietysti UNICEFina olla mukana, ja siihen me tämän ohjeistuksen jatkotyössäkin toivottavasti löydetään paljon käytännön esimerkkejä niistä lapsiystävällisen hallinnon toimintatavoista teidän työnne tueksi. Ei niin, että ne toimintatavat pitäisi kaikkialla olla samat, ne voi olla hyvinkin erilaisia, mutta aikaisemmassa työssä on havaittu, että esimerkkeistä on hyötyä aina. Jos ei muuten, niin ainakin voi todeta, että noin meillä ei ainakaan tehdä. Mutta haluan kiittää kaikkia keskustelusta, osallistumisesta, myöskin aktiivisia twiittaajia, joita on ollut myöskin striimin toisessa päässä, ja kaikkia alustajia, ja Maria Kaisaa myös. Kiitos. Kiitoksia, ja vielä mietitte, mihin kaikkeen tässä me sitten päädytäänkään, kun Inka on siellä UNICEFin globaaleissa verkostoissa ja kansainvälisissä, niin minä veikkaan, että tämä työ, mitä me tehdään täällä nyt tämmöisen vielä itse asiassa virallisesti perustamattoman hallintoinstituution lapsiystävällistämiseksi, niin se on oikeastaan aika ainutlaatuista. Että niin kuin sanoit, että Suomi on näissä asioissa ihan maailman kärkimaita, että voi olla, että joku YK-stara tai UNICEFin stara saataisiin tänne Suomeen sitten tutustumaan, että mihin me ollaan päästy vuoden parin päästä. Kiitoksia kaikille niin täällä kuin siellä verkon äärelläkin.